No niin. Tässä samalla kun oottelin muksua kokkikerrosta, niin ajattelin sitten laittaa tämän lisäyksen sitten tähän valinnaiskurssin palautukseen. Ja niin, oli puhetta sitten tämä meidän tai meikäläisen niin kuin, opetustapaa sitten tässä näin, niin on tämmöistä sulautuvaa oppimista, eli blended learningia, ja tämä niin kuin tarkoittaa sitä, että tämmöinen luokkahuone ja virtuaaliympäristö, niin se niin kuin laitetaan niin kuin yhteen sitten siinä, ja siellä sitten niin kuin molemmissa tapahtuu sitten tätä opiskelua, ja siinä nyt ylipäätään sitten monennäköisiä opetusmenetelmiä niin kuin pystyy niin kuin käyttämään, eli niin kuin esimerkiksi niin kuin verkossa keskustelupalstaa ja tämmöisiä niin, tehtäviä sitten, valokuvien lähettämisiä sun muuta, ja sitten ihan niin normaalia niin, luokkatoimintaa, esimerkiksi jotain ryhmätöitä ja sitten niin, näiden ryhmätöiden niin kuin palauttamista sitten tänne niin kuin nettiin. Ja yksi mikä sitten niin kuin, mitä käytetään, niin on sitten tämmöiset mobiilityökalut, eli esimerkiksi niin kuin Google Docsia käytetään sitten tässä näin hyväkseen, ja sinne siirrellään niin kuin valokuvia, ja sitten näitä valokuvia käytellään sitten niin kuin jokaisen näissä palautuksissa, esimerkiksi keskustelufoorumeilla. Ja tässä nyt sitten niin kuin johtuen sitten tästä ympäristöstä, niin tämä opettajan rooli on vähän niin kuin enempi tämmöinen niin kuin asiantuntijamainen juttu, ja johtuen vielä sitten siitä, että nämä on oppisopimusopiskelijoita, jotka sitten niin kuin touhuaa sitten tuolla töissä. Ja lähinnä sitten, mikä niin kuin itselläkin on niin kuin sitten siinä, niin rajataan sitten sitä tietoa, mitä ruvetaan niin kuin käsittelemään ja mistä sinne matskua tehdään sitten sinne verkkoon. Ja niin sitten opiskelijoilla taas itsessään on suht iso vastuu, ja niin, jos niin kuin ajatellaan niin kuin tämmöistä itseohjautumista tai ryhmäohjautumista, niin kavereilla on niin kuin kovastikin niin kuin tarkoitus oppia oikeasti niin kuin tietoa sitten sieltä, ja niin, en tiedä sitten miten tämmöinen niin kuin nuorisopuolella toimisi vastaavanlainen systeemi, mutta ainakin tässä oppisopimusjutussa se on toiminut niin kuin oikein hyvin. Ja sinällään niin kuin tässä sulautumisessa niin vielä niin kuin koulujen nämä oppimisympäristöt ja yritysten oppimisympäristöt, eli työpaikat ja tämmöiset nämä niin kuin sotkeutuu vielä niin kuin keskenään. Eli se, että perinteisesti kun ajatellaan, että se on taulu, leuka ja liitumeininkiä, niin tässä nyt sitten on niihin ollaan oltu yrityksen tiloissa, ja opiskelijat on sitten niin kuin oma yrityksen tiloissa ja koulun tiloissa, luokkahuoneessa ja sitten niin kuin hallissa. Ja yhtä lailla on sitten monista sitä jaettu toisille ihan perinteisiä paperijuttuja, porukka niin kuin kerännyt kansioon, mutta sitten niin kuin paljon kerätään sitten tietoa niin kuin tuonne nettiin ja koetetaan sitä kautta sitten niin kuin saada sitä opiskelua tehtyä.